Ajassa 13.05 ja PSS:n ensimmäisen maalin tekijä numero 40 Janna Penttilä. Syöttäjä 24 Mikaela Tuominen. Ja SP Pro tasoittaa ajassa 18.51. Maalintekijä 66 Melina Rissanen. Syöttäjä 14 Matilda Lindström. Porvoo toinen maali ajassa 21 ja 32. Maalintekijä numero 56 Milla Ylikojola. Ja vapaan syötön laittoi 25 Karin Eriksen. Ja Porvoon Salivani seuraa. Kolmas maali. Maalintekijä ajassa 28 ja 34. Numero 36. Jasmina Järvinen. Syöttäjät tuohon kolmanteen maaliin 26. Petra Mussalo. Ajassa 28 ja 40. PSS 4. maali. Maalintekijä 3. Sanni Koli. Ajassa 37.45 ja viidenneksi maaliksi PSS:lle tähän otteluun maalintekijä 91 Pirilla Mäkelä. Syöttäjä 9 Katriina Henriksson. (42-21) Porvoon kuudennen maalintekijä numero 35 Julia Nurme. Syöttäjä 66 Alisa Kettunen. SP Pro toinen maali ajassa 43 ja 45. Maalintekijä numero 14 Matilda Lindström ja syöttäjäksi 66 Melina Rissanen. Ja SP Pro kolmas maali ajassa 44.09. Maalintekijä numero 66 Melina Rissanen, syöttäjä 14 Matilda Lindström. PSS:n 7. maali, se syntyy ajassa 45 ja 21. Maalintekijä numero 66 Alisa Kettunen. Syöttäjä 35 Julia Nurme. Ja SP Pro kaventaa ajassa 59.35. 4. maali. SP Prolle maalintekijä 86 Roosa Räsänen ja syöttäjä 66 Melina Rissanen. Maali ylivoimalla.